Vuoden 2023 elokuussa tulee kuluneeksi 700 vuotta Pähkinäsaaren rauhasta. Rauhasta, jossa itärajan arvellaan piirretyn ensimmäistä kertaa karttoihin. Rauhan nimi ja vuosiluku 1323 on varmasti monille tuttu koulun historian tunneilta. Mutta piirrettiinkö Pähkinäsaaren rauhaa tehtäessä rajana tunnettua linjaa alun perin ollenkaan? Miksi rajalinjana tunnettu jako noudattelee geneettistä jakoa myös itä- ja länsisuomalaisten välillä? Näitä asioita käsittelemme tämän kertaessa Teitook Suomen jaksossa. Ennen kuin aloitamme, jos haluat tukea Teitook Suomea, eli Suomen historiaan ja kansanuskoon liittyvää pientä YouTube-kanavaamme, niin paina peukkua tykkäyksen merkiksi, tilaa kanava ja laita ilmoitukset eli notifikaatiot päälle ja niin et missaa yhtään tulevaa jaksoamme. Voit jättää myös ehdotuksia videon alla olevaan kommenttikenttään aiheesta, joista ehkä haluaisit meidän tekevän jakson tulevaisuudessa. Mutta nyt puhutaan Pähkinäsaaren rauhan rajasta. 12. elokuuta vuonna 1323 Pähkinäsaaressa solmittiin rauha, joka päätti melkein 100 vuotta jatkuneen sotatilan Ruotsin ja Novgorodin välillä. Solmitussa rauhassa määritellyt rajat tuntuvat olevan yksi kiistellyimmistä kysymyksistä historian tutkimuksessamme. Tutkijat pitävät todennäköisenä, ettei Pähkinäsaaressa piirrettykään rajaviivoja. Rauhansopimuksesta on kyllä säilynyt kopioita, joissa mainitaan useita eri paikkakuntia varsinkin Karjalan alueelta. Tästä johtuneekin se, että rajalinjan alkupäästä vallitsee yhteisymmärrys, mutta mitä lännemmäksi Karjalasta liikutaan, sitä epäselvemmäksi rajalinjat käyvät. Rajaa on vedetty Pohjanlahtea kohti, aina Raahen tietämille saakka. On myös esitetty, että raja haaroittuisi ja kulkisi myös kohti Jäämerta. Tämä kaikki, ehkä sekavakin pohdinta johtuu siitä, ettei alkuperäistä rauhansopimusta ole säilynyt. Tulkinnat perustuvat dokumentteihin, jotka on kirjoitettu vasta 1400-luvulta eteenpäin. Historian professori Jukka Korpela kertoo Ylen artikkelissa, että hän pitää Pähkinäsaaren rajana esitettyä linjaa mahdottomana. Korpelan mukaan rauhansopimusta tukevat kyllä aikalaistodisteet, mutta mitään paperia rauhasta ei ole kirjoitettu. Hänen mukaansa sopimus sinetöitiin suutelemalla ristiä. Professori Korpela painottaa, että sopimusta tehtäessä tuskin olisi määritelty myöskään rajalinjaa, sillä 1300-luvulla ei ymmärretty, että valtioilla olisi joku tietty alue, joka erottuu muista alueista rajalla. Ajatus valtioon kuuluvasta maa-alueesta alkoi ilmeisesti kehittyä vasta 1400-luvulla, jolloin Pähkinäsaaren rajaakin alettiin kunnolla hahmottelemaan. Teorian mukaan aikaisemmalla vuosisadalla solmittuun rauhaan alettiin liittää itselle sopivaa sisältöä. Korpela arvioi, että rajaan liittyviä dokumentteja keksittiin. Jos tämä pitää paikkansa, eivät Suomessa sijainneet linnoitukset kuten Viipurin ja Olavinlinna olleet lännen etuvartioasemia, vaan pelkästään Ruotsin kuninkaan vallan merkkejä ja verotuksen keskuksia. Ainakin siis professori Korpelan mukaan. Rauhaa ei myöskään 1300-luvulla mielletty sodan vastakohdaksi, vaan kysymys oli ennemminkin hallitsijoiden välisistä henkilökohtaisista sopimuksista. Jatkuva, pitkäaikainen sotatila oli häirinnyt Suomenlahden kaupankäyntiä. Pähkinäsaaren rauhalla varmistettiinkin kauppa-alusten pääsy Suomenlahden kautta Nevajoelle ja eteenpäin syvemmälle Venäjälle saakka. Laatokalta Pohjanlahden rannikolle ei ainakaan ollut muodostunut mitään tiukasti vartioitua rajaa. Ihmiset tuskin edes tiesivät rajasta, mikäli se oli olemassa, ja sen ylitse kuljettiinkin tarvittaessa esteettä. Tavallaan eräänlainen raja on ilmeisesti kuitenkin ollut jo vuosisatoja, ellei vuosituhansia, ja se näkyy meissä tänäkin päivänä. Duodecimissa julkaistussa kirjoituksessaan filosofian tohtori Jukka Palo kertoo, että vuonna 2018 julkaistussa Kelan tutkimusblogissa Suomi jaettiin kahteen todeten, että Kela maksaa terveysperusteisia etuuksia enemmän Itä- kuin Länsi-Suomeen. Raja mukailee Pähkinäsaaren oletettua jakolinjaa. THL:n sairastavuuskarttojen mukaan rajan itäpuolella sairastetaan enemmän. Yleisten sairausten lisäksi erot näkyvät esimerkiksi aivoverisuonisairauksissa tai sepelvaltimotaudeissa. Erot näkyvät myös tulotasossa ja työllisyysasteen kaltaisissa sosioekonomisissa mittareissa. Kun palataan taas historiaan ja kansanperinteeseen, niin niistä taas selviää, että Suomen murteet ja kulttuuriperinteet ovat myös noudattaneet niin sanottua Pähkinäsaaren rajalinjaa.
Tästä esimerkkinä vaikkapa käsitykset hiisistä, joita käsittelimmekin aikaisemmin jaksossamme Hiidet, metsän ja veden haltijat. Kannattaa käydä katsomassa. Geneettisen perimän tutkijat ovat taas löytäneet rajalta nykysuomalaisten perimmäisen jakolinjan. Suomalaiset jakautuvat tavallaan itä- ja länsisuomalaisiin. Erot ovat poikkeuksellisia vaikkapa Eurooppaan verrattuna. Geneettisesti itä- ja länsisuomalaiset saattavat olla keskenään erilaisempia kuin minkään muun eurooppalaisen maan asukkaat. Itäsuomalaisten perimä poikkeaa länsisuomalaista enemmän kuin brittien pohjoissaksalaisista. Tätä ei ole merkittävästi muuttanut edes 1900-luvulla tapahtunut suuri muuttoliike, joka tapahtui joko Suomen valtion muodostumisen tai sotien seurauksena. Joka tapauksessa noin 400 000 karjalaista siirtyi länteen ja väestö muutti maalta kaupunkeihin. Miten on sitten mahdollista, että itä- ja länsisuomalaisten välinen jako noudattelee 700 vuotta sitten solmittua Pähkinäsaaren niin sanottua rajalinjaa? Onko kyse sattumasta? Kuten aiemmin totesimmekin, niin liikettä myöskään rajan yli ei oltu estämässä. Perimässä olevia eroja voidaan myöskään selvittää evoluutiollisesti lyhyellä 30 sukupolven ajalla. Geneettisten erojen on siis täytynyt syntyä pidemmällä ajanjaksolla. Filosofian tohtori Palo uskoo, että vastaus löytyy populaatiogeneettisistä tutkimuksista. Suomalaismiesten Y-kromosomitutkimukset ovat osoittaneet, että Pähkinäsaaren rajan itäpuolella vallitsevat Y-kromosomit ovat itäistä, uralilaista N-linjaa. Länsi-Suomessa yleisin haploryhmä on puolestaan yksi, jota on erityisen paljon Skandinaaviassa. Y-kromosomimme kertovat siis sekä itäisistä että läntisistä muuttoliikkeistä, joista jälkimmäiset ovat rajoittuneet lounaiseen Suomeen. Palo suuntaa huomiomme mitokondrio-DNAsta löytyviin eroihin. Muinais-DNA-tutkimukset, joihin viittasimmekin mistä Suomen kansa on peräisin jaksossamme, ovat osoittaneet, että kantaeurooppalaiset metsästäjäkeräilijät kantoivat erilaisia mitokondrio-DNA-linjoja kuin maanviljelijät, jotka levittäytyivät Eurooppaan Lähi-idästä 8000 vuotta sitten. Suomessa maanviljelijäväestölle tyypilliset mitokondrio-DNA-linjat ovat yleisempiä lounaassa. Metsästäjäkulttuureihin liityt linjat painottuvat taas Itä-Suomeen, ja ovat yleisimpiä Suomessa kuin muualla Euroopassa. Läntisillä maanviljelijöillä yleisten DNA-linjojen yleisyys lounaassa viittaa taas siihen, että Suomeen kivikaudella levinnyt maanviljelysväestö on asettunut vain Suomen lounaiseen kolmannekseen. Mahdollisena maanviljelyksen ja karjanhoidon maahantuojana pidetään nuorakeraamista kulttuuria vuosien 3200 ja 2600 väliltä ennen ajanjaksomme alkua. Nuorakeraamisten arkeologisten löytyjen pohjoisraja noudattelee jälleen tuttua Pähkinäsaaren rauhan rajaa. Palon mukaan Pähkinäsaaren raja ei vaikuta keskiaikaiselta poliittiselta linjaukselta, vaan muinaiselta maanviljelijöiden ja metsästäjäkeräilijöiden väliseltä rajalinjalta. Hänen mukaansa syyt rajan asettumiseen tuolle paikalle löytynevät ilmastosta. Todennäköisesti varhainen maanviljelys ei ollut tuottoisaa niin sanotun rajalinjan koillispuolella. Tämä taas on johtunut siitä, että kasvukausi Suomessa on lyhentynyt, kun kuljetaan kohti koillista. Viljelyskasvit eivät ole olleet sopeutuneita näille leveysasteille. Kun vertaa ilmiötä muualle Eurooppaan, näemme, että esitetyn kaltaiset rajalinjat ovat hävinneet varsin nopeasti maanviljelyksen mahdollistettua nopean väestönkasvun, jonka seurauksena metsästäjät sulautuivat viljelijäenemmistöihin. Suomessa näin ei tapahtunut, sillä erätalous säilyi kilpailukykyisenä vaihtoehtona erityisesti maan itä- ja koillisosissa. Tästä johtuen alueelliset kulttuurierot säilyivät ja kehittyivät entisestään. Ruotsi laajeni keskiajalla kohti itää, mutta keskittyi alussa pääosin läntiselle ja eteläiselle rannikkoseudulle, siis alueelle, joilla oli maanviljelysyhteisöjä ja joita se kykeni helposti verottamaan. Palon mukaan juuri tämä selittäisi itä- ja länsisuomalaisten alueiden ja Pähkinäsaaren etupiirijaon yhdennäköisyyden. Pähkinäsaaren raja ei siis synnyttänyt, vaan kuvasti pitkään olemassa olleita eroja. Raja oli seuraus, ei syy. Pähkinäsaaren rauhan rajalinjat ovat siis mielenkiintoisempia muussakin kuin siinä mielessä piirrettiinkö niitä alun perin ollenkaan. Näyttääkin tosiaan mahdolliselta, että ehkäpä 1400-luvulla jälkeenpäin piirretyt linjat ovat noudatelleet suomalaisten geneettistä jakoa. Minusta teoria on varsin mielenkiintoinen, mutta mitä sinä olet siitä mieltä? Kerro meille videon alla olevaan kommenttikenttään, onko tämä todennäköistä, mahdollista vai täyttä huuhaata.
Kommenttikentässä voimme jatkaa keskustelua kuten aina. Tämä on ollut T-Talk Suomi. Kiitoksia sinulle, että olit mukana jakson loppuun saakka. Nyt, jos haluat tukea pientä Suomen historiaan ja kansanuskoon keskittyvää kanavaamme, niin paina peukkua tykkäyksen merkiksi, tilaa kanava ja laita ilmoitukset päälle, niin et missaa yhtään tulevaa jaksoa. Nähdään uuden aiheen parissa, kunhan saamme uuden jakson pihalle.